ensimmäisenä meille lavalle saapuu Jaro, vaaraakoira. Myös omituisena vaaraakoirana tunnettu, koska se käyttäytyy niin kuin palveluskoira. Se ei oikein tiedä, onko se vinttikoira vai palveluskoira. Toimii tosi myös maastojuoksuissa, että on siitä niin kuin monipuolinen sekatyömies. Jaro on vähän aloittanut jotta kisailijauraa. Et Jaron kuuluisin tempaus on kisauralla se, että juoksi suoraan ratalta makkarakojulle. Ja Hanne sanoi mulle tämän jälkeen ohjaaja, että oliko pakko kertoa julkisesti. Hei! Hei ja ihmiset. Jaro on myös astetta uteliaampi. Ja sillä on yleensä kiire joka paikkaa. Näin, ja Jarolla saa keino. Oho, olipa rauhallinen keino Jaro. Yleensä siellä noin kauan oli. Hei, kuvaava, ihana ihminen. Mielenkiinnolla katsotaan huomenna sitten, kun nämä koirat on tänään tottunut tähän julkisuuden valokeilaan, että kun heitä ihaillaan näin paljon, niin mitä ne huomenna keksii? Vähän pitää käydä. Ui! Siellä se emäntä vähän kumarteli. Pysytään ryhdikkäinä. Tämä on semmoista hyvää ryhtiharjoitusta. Ohjaajallekin useimmiten kun kumarrat, niin pitää saada useasti koiraksi vähän ryhtiä. Seuraavaksi meille saapuu Essi ja Roope.